Tervehdys. Tässä pieni kooste Roodoksen matkasta kesä-heinäkuun vaihteessa. Kuvassa on erittäin maukas kreikkalainen olut Mythos. Vahvuus on 5,0%. Tämä oli hyvin edullista hotellissa, missä olimme. Tämä maksoi 1,70 € puolen litran tölkki. Roodos on kiva kohde. Kesällä on todella lämmintä, kuumaa suorastaan. Joka päivä siellä oli plus 31 astetta. Illat olivat ihania, lämpöisiä. Hyttysmyrkkyä kannattaa varata mukaan. Hyttyset ovat tuolla Välimerellä paljon pahempia pistoksiltaan kuin Suomessa. Viikon aikana kiertelimme paikkoja ja söimme hyvää ruokaa. Tässä on Stavios. Erittäin hyvä ruokapaikka, missä kävin 2 kertaa jopa syömässä. Niillä on ihan oma pullo vesikin ja pöytäliinat, tuommoiset, mitä nyt on paperia. Siinä kreikkalainen toinen hyvä olut. Ja yleensä voi sanoa, että kreikkalaiset oluet on hyviä. Siinä on Ucho. Siinä on kana souflaki. Siinä on souflaki ja kana ja makkara. Siinä on kebabit. Kreikkalainen kebabi on tuommoista. Siinä on jäätelö, tuommoinen juttu, jälkiruoka, pekoni ja kananmuna, jotain, souflaki, ei kun moussaka mä sekoitut. Kreikkalainen salaatti kanoilla. Rannalla oli myös ilmaisia paikkoja. Kyros oli lautasella. Siinä kalarenkaat, siinä on edelleen kyroslautasella, kreikkalainen salaatti. Ja siinä 2 kanasouflakia ja siinä fish and chips, siinä kyros, siinä kaunis maisema, siinä semmoinen hyvä kreikkalainen ravintola, kreikkalainen lautanen. Rekkonen lautanen, missä on monta eri sorttia. Pussitettiin itsemme Faarilakiin. Sieltä löydettiin rannalta 2 € kaljatuoppia. Istahdettiin siihen ja nautittiin. Rekkonen salaatti. Sipulirenkaita, noita, ei sipulirenkaita, kun kalaa se oli. Ja sitten pizza ja jäätelö. Hampurilainen laatikossa. Ja kreikkalainen lautanen. Ja pizza. Erittäin hyvä ravintola, jossa 35 vuotta ravintolaa pitänyt vanha kreikkalaispariskunta pitää ravintolaa todella suositeltava. Tomaattileivät, kreikkalainen salaatti, iso kreikkalainen salaatti, yrttileivät ja tzatziki ja paras moussaka mitä ikinä syönyt ja kreikkalainen lautanen.